No niin, Samuli Viksipojista ja Assembly TV:stä iltaa. Meillä on täällä Microsoftin edustaja studiossa ja me jutskaillaan vähän siitä, mitä Microsoft on tehnyt viime aikoina. Esittäydytään ensin. Joo, mä oon Mikko Leino Viksipojista, toinen haastattelija. Ja meillä on vieraana Juhani Vuorio Microsoftista, teknologia-evankelistana. Ja tänään tarkoitus on kertoa sitä, että mitä me standilla näytetään ja mitä sitten meidän student partnerit tuolla huomenna seminaaritilassa kertoo. Eli käydään läpi Kinectia, sitten Windows Phone 7 ja sitten meillä on tämmöisenä yleisenä kilpailuteemana Kaunis Web, tämmöinen HTML5-teknologiaa promotoiva Facebook-sivusto. Okei, no otetaan ensiksi vaikka toi Windows Phone 7. Mitä uutta on tarjolla? No meillä on kehittäjällä nyt Windows Phone 7 seuraava versio, eli Mango, saatavilla. Me demonstroidaan sen SDK:ta tuolla standilla. Ja huomenna 6:00 meillä on yksi student partner kertomassa tarkemmin sitten Windows Phone Mango-sovelluskehityksestä. Et sitä voi tulla katsomaan meidän standille ja huomenna 6:00 sitten tuonne seminaaritilaan. Okei, mitä uutta on Mangossa? No Mangossa on oikeastaan tuotu uusia kehittäjäominaisuuksia. Tällä hetkellä uusia ohjelmointirajapintoja. Joku on laskenut, että 1500 sellaista, joilla saadaan sitten puhelimen rautapuolelta enemmän ominaisuuksia irti. Sinne on tuotu moniajoa ja sitten myös erilaisia muita mekanismeja, joilla se sovellus pysyy sitten paremmin yhteydessä siinä verkossa oleviin palveluihin. Okei, tarviiko käyttäjät uuden laitteen, että ne voi hyödyntää tätä uutta? Käyttäjät voi päivittää sitten jatkossa, kun Windows Phone Mango julkaistaan joskus syksyllä, niin sitten nykyiseen laitteeseensa tämän uuden käyttöjärjestelmän. Okei. Entäpä sitten nämä uudet tulossa olevat Windows Mobile Nokia-puhelimet? Odotatteko innolla? Joo, mä uskon, että sieltä tulee ensimmäinen semmoinen Windows Phone-puhelin, jossa on kunnon kamera. Että nämä nykyiset laitteet on kameran osalta aika paskoja, että mä en henkilökohtaisesti viitti edes käyttää sitä kameraa, että ne on surkeita. Nokialla on ollut aina hyvät kamerat puhelimissa. Okei, mutta te olette täällä kertomassa kuitenkin näistä kehittäjätyökaluista. Joo. Entä jos tehdään aasinsilta tuohon HTML5, eli kauniiseen webiin? No HTML5 on meillä tämmöinen iso promo-asia. Me halutaan promota IE9 toki, koska siinä on HTML5-tukea, mutta yleisestikin niin kehittäjille HTML5-kehitystä. Sitä varten meillä on tämä Kaunis Web-sivusto, jossa me ollaan lanseerattuneet pari kilpailua. Yksi on Assylle tarkoitettu osallistujille kilpailu, jossa voi voittaa läppärin ja sitten Windows Phone-puhelimen tai sitten CD-onin lahjakortteja, mutta sitten se on pitempiaikainen kilpailu. Siellä tulee olemaan tämmöinen käräytä webbisaitti kilpailu, jossa voi kertoa hyvän HTML5 webbisaitti esimerkin tai huonon sellaisen. Huonon HTML5 vai? Tai yleensä huonon webbisaitin. Ja sitten me katsotaan, että voidaanko me jollain tavalla auttaa sen huonon webbisaitin omistajaa tekemään sitä vähän paremman. Oletteko te auttaneet joitain websiteen? No me ollaan autettu tuossa IE9-julkistuksen osalta, että me ollaan tuotu muutamiin websiteihin ominaisuuksia, joilla niistä saadaan enemmän Windows-sovelluksen kaltaisia. Ja tärkeä asia meille niin kuin HTML5:n osalta on se, että sekä Windows Phone 7 Mango-versio että sitten Windows 8, joka esitellään ensimmäistä kertaa kehittäjille 13. syyskuuta Build-nimisessä tapahtumassa, niin siellä HTML5 tulee olemaan yksi ohjelmointiympäristö, jolla voidaan tehdä Windows-sovelluksia. Okei, tiedätkö muuta Windows 8? Tiedän, että se esitellään 13. syyskuuta. Että tällä hetkellä mäkin luen niitä samoja nettihuhuja, mitä kaikki muutkin lukee, että se on hyvin tarkkaan varjeltu salaisuus myös meidän talon sisällä, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Mutta varmaan on, että HTML5 ja JavaScript on yksi ohjelmointiympäristö. Kyllä, joo. Se on julkistettu jo Computex-tapahtumassa kesäkuun puolella. Että se mahdollistaa sen, että toki nykyiset ohjelmointimekanismit, joita Windowsissa on,
niin niitä jatketaan sitten HTML5 ja JavaScript tuolla. Okei. Joo, voitaisiko me nyt katsoa se piraattiaiheinen HTML5-demo, jos sait sen siihen toimimaan, jos ei, niin... Joo, täällä on siis tuolta Kaunis Web-sivulta löytynyt Pirates Love Daisies sovellus. Okei, katsellaan. Tämä on siis peli. Se on peli, ja jos piratesloveDaisies.com-saittia käy sieltä itse kokeilemassa tuota peliä, niin tyypillisesti tämän tapaiset pelit on aikaisemmin joutunut tekemään Flashilla tai Silverlightilla. Tämä on puhtaasti HTML5 ja JavaScriptillä tehty peli. Okay. Ja tämän pelin tekijä Grant Skinner on aika niin kuin kuuluisa Flash-guru, joka on sitten rakentanut tämän pelin. Onko hän vähän niin kuin vaihtanut Flashista HTML5? No sitä mun on vaikea sanoa, että onko se vaihtanut, mutta on lähtenyt kokeilemaan ja todennut, että silläkin pystyy tekemään samoja asioita jo aika pitkälle kuin Flashilla. Että onhan toi iso projekti kokonaisuudessaan ollut tehdä tollainen, ja vaikkakin tästähän ei suoraan erota sitä tästä kuvasta, että onko se tehty HTML5 tai Flashilla, mutta sama peli toimii, jos täällä olisi vaikka iPad, niin sitä voisi ajaa siinäkin. Joo. Kun taas Flash-peliä ei voisi missään tapauksessa ajaa. Odotatko itse Flashin kuolemaa? Mä en usko, että nämä plugin-teknologiat kuolee pois, koska niillä on edelleen oma kehittäjäkuntansa ja omat käyttötarkoituksensa, mutta laajemmalti ajatellen niin HTML5, JavaScript ja muut tähän liittyvät standardit on sellaisia, jotka mahdollistaa niiden sovellusten ajamisen kaiken tyyppisissä laitteissa. Flash-teknologiaa ei välttämättä tule kaikkiin laitteisiin, eikä tule Silverlightiakaan, mutta HTML5 on joka ikisessä laitteessa. Tarkoittaako se, että Microsoft ei enää puske Silverlightia webiin, vai sillä on vaan joku rajatumpi? Silverlightia pusketaan webiin, ja meillä on edelleen, me julkaistiin tässä 2 viikkoa sitten uusi työkalu, jolla tehdään Silverlight-bisnessovelluksia webiin. Okay. Et se on edelleen varteenotettava teknologia tehdä sovelluksia, mutta se ei ole kuitenkaan sellainen teknologia, joka olisi kaikkialla. Ja jos miettii, että täälläkin kun käytävillä kävelee ja katsoo, minkälaisia laitteita ihmisillä on, niin ainoa yhteinen nimittäjä niillä laitteilla, oli ne kenen tahansa valmistamia, on se, että niissä toimii HTML5-sovellukset. Niin, se ei välttämättä toimi Silverlight tai Flash. Ja jos jossakin toimii Flash, niin se saattaa toimia erityisen huonosti, erityisesti näissä pienissä mobiililaitteissa. Et sen takia, jos ajatellaan, että tuossa vuosituhannen vaihteessa puhuttiin Javasta, että se on tämmöinen universaali ohjelmointikieli ja kaikkiin ympäristöihin. No Java on kuitenkin mobiililaitteissa fragmentoitunut aika pahasti, ja sitä ei voi enää sanoa universaaliksi. HTML5 voisi olla sellainen ajan myötä, joka toimisi kaikkialla samalla tavalla. Ja se on myös niin kuin meidän tavoite tehdä kehittäjän kannalta HTML5-ohjelmoinnista sellaista, että se sovellus tarvitsee kirjoittaa vain kerran. Toki se on samanlainen haave kuin paperiton toimistokin, että se ei välttämättä toteudu niin kuin kokonaisuudessaan, mutta siihen pyritään. Okei. Okay. Pelasitko sä nyt sitä? Joo, tää on nyt nähty aika paljon tätä. Ihan hyvältä vaikuttaa. Mä voisin pelata tätä kotona. Haluaisit pelata kotona? Joo. Okei. Okay. Ootko Juha niitä pelannut tätä paljon? Oon mä pelannut liiankin paljon, että se on aika hyvä niin kuin ajan aikasyöppä toi peli. Että ihan hauska ja ihan yksinkertainen, kiinnostava konsepti, että varmasti noita löytyy muitakin, mutta mun mielestä hyvä esimerkki HTML5 käytöstä. Onko Microsoftin kehitystyökalu sitten kiva kirjoittaa HTML5? No tällä hetkellä ei. Eikä varmaan kenenkään kehitystyökalu ole kiva kirjoittaa HTML5, koska mä en ole nähnyt yhtään sellaista hyvää työkalua, joka ottaisi huomioon kaikki JavaScript-kirjastot ja pystyisi käsittelemään niitä sujuvasti. Että hyvää työkalua odotellessa. Adobeltahan on tullut yksi työkalu ulos tässä muutama päivä sitten, mutta mä en ole ehtinyt katsoa vielä, että minkälainen se olisi.
olisi tällä puolella. Että siinä työkaluvalmistajat tekee tällä hetkellä varmasti kaikki kuumeisesti töitä, että ne pystyy julkaisemaan hyvät HTML5 kehitystyökalut. Okay. Olisiko mahdollista, että Windows 8 tulee mukana tai sen samaan aikaan hyvä työkalu? Erittäin todennäköistä, että jos me halutaan, että web-kehittäjät lähtee tekemään Windows-sovelluksia HTML5 avulla, niin kyllä meidän pitää tarjota niille työkalutkin. Mutta edelleen syyskuun 13. Build-konferenssi, josta muuten tulee sitten keynoteit live-striimeinä ulos, että se on Suomen aikaan 7 illalla. Voi sitten katsoa, että mitä kaikkea siellä julkistetaan. Että itse toivottavasti on paikan päällä. Tuleeko HTML5-striimiä? HTML5-striimiä ei ole vielä olemassa, sitä ei ole speksattu. HTML5 on vain progressive download-tuki tällä hetkellä. Että valitettavasti se tulee olemaan Silverlight Smooth Streaming-teknologialla toteutettua, koska sillä pystyy striimaamaan. Selvä. Tämä on totta. Yksi syy, miksi Flash ei kuole välttämättä siihen ihan heti. Hei, vaihdetaanko sitten seuraaviin peliasioihin? Kinectiin. Mitä uutta on Kinect-maailmassa? No, Kinectiin on julkistettu beta-versio PC-SDKsta, jolla Kinectin voi liittää PC:lle. Toki siihen on ollut se open source SDK jo vähän pitempään olemassa. No. Me ollaan Research on tehnyt tämmöisen Kinect SDK:n, jolla pystyy sitten ohjelmoimaan tai lukemaan sitä Kinectin sensoridataa ja käyttämään sitä hyödyksi sovelluksissa. Siitä on muuten perjantaina 7 tuolla seminaaritilassa esitys, että mitä kaikkea hauskaa sillä Kinectillä voi PC-ympäristössä tehdä. Ja meidän standilla tietenkin voi tutustua näihin muutamiin demoesimerkkeihin, mitä jo tähän mennessä on tehty. Paras paikka kuitenkin katsoa, että mihin kaikkeen Kinectia on käytetty, niin on Kinect Hacked-sivustolta näitä valmiita videoita. Että se on siinä mielessä mielenkiintoinen laite, että se aika paljon inspiroi kehittäjä keksimään uusia asioita. Se on pitkästä aikaa sellainen työkalu ja oheislaite Windowsiin, joka mahdollistaa niin kuin tämmöisten luonnollisten käyttöliittymien kokeilemisen. Mikä on luonnollinen käyttöliittymä? No, luonnollinen käyttöliittymä on sellainen, jonka opetteluun ei tarvitse käyttää aikaa. Että se on intuitiivinen, että se toimii kuten meidän normaali ympäristö toimii. Vähän samalla tavalla kuin kosketusnäyttö on sellainen, että ihmiset osaa nyt käyttää kosketusnäyttöjä ja niiden ei ole hirveästi tarvinnut opetella. Toki kaikki hienoudet, mitä näissä eri kosketusnäyttökäyttöliittymissä on, niin niitä joutuu sitten opettelemaan. Mutta luonnollinen käyttöliittymä on sellainen, että siinä ei ole oppimiskynnystä ja ne on myös kaikkein vaikeimpia tehdä onnistuneita sellaisia. Ja tällä hetkellä PC-puolella mä en ole vielä nähnyt hyvää sellaista onnistunutta esimerkiksi Kinectillä tehtyä luonnollista käyttöliittymää. Pelipuolella niitä on jo paljon pidempään ollut. Okei, me katsottiin valmiiksi YouTubesta Kinect Hacks haulla löytyvä ensimmäinen video, mutta saadaanko me näytettyä se? Jos ei, niin jatkan tästä jutustelua, mutta miltä näyttää, Mikko? Kyllä tää tästä lähtee. Lähtee, mahtavaa. Katsotaan tää video sitten äänillä. Mieluusti äänillä. Äänet ei kuulu meille. Osaatko kertoa jotain sun suosikkikin häksiä tai jotain? Me ei ilmeisesti saada ääniä tästä ulos. No, mä oon noita videoita tuolta katsellut, että onhan siellä ihan hauskoja tämmösiä asioita. Että parhaat demonstraatiot, mitä mä oon nähnyt, on ollut
muistaakseni sveitsiläisen tai itävaltalaisen yliopiston tämmöinen sokeille tekemä Kinect-apuväline, jossa Kinecti on kypärään kiinnitetty ja sitten sokealla ihmisellä on sitten repussaan tietokone, johon se Kinectin informaatio menee ja se kertoo sitten äänin, että missä on oviaukko, missä on seinä, tämmöisiä asioita. Ja se on hauska prototyyppi siitä, että miten tuommoinen laite, ei toki Kinectin kokoinen laite, vaan niin kuin samaa teknologiaa hyödyntävä laite, voisi niin kuin auttaa esimerkiksi näkövammaisia pärjäämään täysin esimerkiksi tämän kaltaisessa täysin kaoottisessa tilassa. Okei. Eli koska me nähdään otsikot, Microsoft paransi sokeuden? Ei sokeutta tuolla laitteella paranneta. Sillä helpotetaan ehkä näkövammaisten elämää jonkin verran. Hmm. Ja toisaalta semmoinen voisi olla kiva tämmöinen partylaite myös. Ehdottomasti. Mutta on nyt kuitenkin sokeiden elämän helpottaminen aika paljon enemmän kuin pelien tekeminen pelkästään. On, mutta Kinect-laitteena inspiroi ihmisiä tekemään erilaisia asioita. Mm. Että se on siinä mielessä erilainen kuin jotkut muut PC-oheislaitteet, jotka on loppupeleissä aika tylsiä. Okei, hei, tuossa videolla nyt pyöri noin 12 erilaista Kinect-häksiä, niin nämä on nyt vissiin kaikki tehty NS-epävirallisilla työkaluilla. Mm. Mutta Microsoft nyt lähtee kilpasille vai mikä on oikea termi? No me tuodaan oma SDK:me Kinectin käyttöön ja nyt julkaistu SDK on tarkoitettu ei-kaupalliselle sovellukselle. Okay. Et myöhemmin tullaan julkaisemaan myös kaupalliselle sovellukselle tarkoitettu SDK. Miten luulet, että käy, saaks Microsoft markkinat tai siis pääsee mukaan tähän Kinect-epäviralliseen kehitysmeininkiin? No, sitä voi ajatella sillä tavalla, että virallinen kanta tietenkin on se, että me suositellaan, että kaikki käyttäisi meidän SDK:ta, mutta se on oheislaite siinä, missä muutkin, että ei kukaan ole kieltänyt rakentamassa sille erilaisia SDK:ita. Että siinä varmasti tämmöinen niin kuin evoluutio vie kummassakin tapauksessa niitä SDK:ita eteenpäin. Se open source SDK parantaa sitten niitä, mitä me tuodaan sitten meidän Kinect SDK:hon ja myös toisinpäin. Ja se on kaikille kehittäjille hyvä asia, että sieltä löytyy sitten niin kuin riittävästi ihmisiä miettimään sitä, että mitä asioita siinä SDK:ssa pitäisi olla. Ja kuitenkin, jos me halutaan, että tämmöisiä sovelluksia tehdään paljon erilaisiin käyttötarkoituksiin, niin on hyvä olla erilaisia niin kuin näkökulmia ja lähtökohtia niiden sovellusten tekemiseen. Virallinen kanta meillä tietenkin on se, että pitää vain käyttää meidän SDK:ta. Mikko? Alkaiskohan meillä olla meidän aiheet käytynä? Me on tässä nyt noin 20 minuuttia jutskattu, että onko sulla vielä jotain terveisiä? Terveiset kaikille. Se on mikä kamera? Kolmonen. Terveiset kaikille huomenna 6:00 Windows Phone -seminaaritilassa ja 7:00 Kinect-seminaaritilassa. Tulkaa kuuntelemaan ja katsomaan, jos olette kiinnostuneet ohjelmoimaan jompaa kumpaa näistä laitteista. Kiitoksia. Okei, Viiksipojat kiittää. Kiitos paljon. No niin.